SESI, uma iniciativa da CNI, Confederação Nacional da Indústria, apresenta... Me ollaan kohta 6 vuotta oltu toiminnassa ja meidän opettajat ja muut työntekijät yhdessä oppilaiden kanssa ovat saaneet rakennettua uskomattoman toimintakulttuurin, missä yhdessä asioita pohditaan ja mietitään ja tehdään ja uskalletaan tehdä erilaisia kokeiluja ja opitaan virheistä ja eikä lannistuta, vaan kokeillaan aina uusia juttuja. Minulta on monesti kysytty sitä, että voitteko te enää kehittyä tai millä tämä innostuneisuuden sitten pitää yllä. Mä itse uskon vahvasti siihen, että tämä toimintakulttuuri on jo luotu tänne taloon ja se ei tämä vauhtipyörä ei enää pysähdy, vaan ihmiset ovat huomanneet sen, että tilanne, jossa joka aamu, kun mä herään töihin tai mä herään oppilaana kouluun, niin on aina uuden tilanteen edessä. Ja ehkä minun haaste suuri on johtamisen näkökulmasta se, että aina kun tulee uusia ihmisiä joka kevät meille töihin, niin millä tavalla me saadaan nämä uudet ihmiset ajettua tähän meidän toimintakulttuuriin. Mä pidän tästä koulusta, koska tää on paljon erilaisempi kuin muut. Ja täällä saatetaan tehdä dokumentteja, esitelmiä, videoita. Täällä saa ihan itse hyödyntää sitä ja sitten mietitään, että mikä olisi parhaaksi oppilaalle. No, mun mielestä meillä on tosi hyvät opettajat ja sitten meillä on liikuntasisävälkkiä, ne on ihan kivoja. No, me päästään aika monesti käytävälle tekemään tehtäviä ihan vapaasti ja meillä on tietokoneet ja puhelimet aika useasti käytössä. Täällä on paljon liikuntamahdollisuuksia. Voi pelata välitunnilla jalkapalloa tai sitten voi nuokkarille mennä ja pelata sählyä liikuntasalissa. No, ainakin se on kiva, kun välillä on toinenkin opettaja, ettei koko ajan ole sillä yhden opettajan kanssa. Noin 2 kysymystä per alakappale. Me tehdään aika paljon ryhmätöitä esimerkiksi yhteiskuntaopissa, niin esimerkiksi niistä kappaleista saatetaan tehdä sillä tavalla, että kappaleet jaetaan eri ryhmille ja niistä jokainen tekee ryhmätyön ja sitten esittelee se luokan edessä, että silleen tulee kaikille tutuiksi ne kappaleet. Me saadaan liikkua aika paljon kuitenkin tuntien ja välituntien aikana täällä koulussa ja se on todella mukavaa, kun saa päästä tekemään jonnekin muualle kuin vaan sinne luokkaan. Ja välitunneilla sä saat olla aulassa, saat tulla tänne kirjastoon, saat käydä kaikkialla oikeastaan muualla paitsi itse niissä soluissa sen välitunnin aikana. Ollaan nyt Oulun kaupungissa Ritanharjun asuntoalueella ja tämä on uusi alue ja lähti rakentumaan 7 vuotta sitten ja täällä on 8000 asukasta tällä hetkellä ja jo 7 vuotta sitten huomattiin, että tänne pitää saada oma koulu ja näin se sitten päätettiin rakentaa tänne ja tämä ei ole yksistään koulu, vaan tämä on monitoimitalo. Täällä on muitakin kuin opettajia ja täällä on kirjastoja, nuorisotoimia ja varhaiskasvatuspäiväkotia. Tämä rakennus rakennettiin ihan keskelle tätä Ritanharjun kylää ja ihan senkin takia, että tämä on tämmöinen Ritanharjun alueen keskusydin, minne ihmiset voivat kokoontua aina kun täällä vaan ovet on auki.
silloin kun tämä koulu päätettiin rakentaa, niin meidät valittiin vuonna 2007 Microsoftin School of the Future-kouluksi. Ja maailmasta valittiin 12 koulua. Se oli hieno valinta ja silloin me päästiin verkostoitumaan ympäri maailmaa. Ja ehkä tämän verkostoitumisen myötä ja tämän nimityksen myötä sitten niin oululaiset ja Oulun kaupungin päättäjätkin halusivat, että tänne tehdään tämmöinen keihäänkärki koulurakennus, jossa sitten lähdetään oppimista ja kasvamista sitten muuttamaan ja kehittämään. Tämä rakennuksen suunnittelu aloitettiin jo 4-5 vuotta ennen kuin talo valmistui. Ja ymmärrettiin kyllä silloin jo, että tiloilla on valtava merkitys siihen, millaiselta se oppiminen meidän koulussa sitten näyttää. Ja nimittäin tilat ohjaavat tosi paljon sitten sitä oppimista, miltä se tulee sitten näyttämään. Sepä takia sitten meidän koulusta sitten tuli tämän näköinen kuin se nyt on. Eli meillä on hyvin paljon avattavia seiniä, joka mahdollistaa sitten erilaisen oppimisen tilanteen. Ja akustiikkaan, valaistukseen kiinnitettiin huomiota. Sitten kun astuu meidän talon sisälle, niin jo heti pääaulassa huomaa värityksen ja semmoisen iloisuuden, joka sitten tuo semmoisen hyvän fiiliksen sitten oppilaillekin. Me käytetään tosi paljon sitten meidän tavoitteita, strategioita, niin me ollaan piirrelty ja maalaltu sitten tonne meidän seinille, jotka myös muistuttaa sitä suunnasta, johon me ollaan sitten kouluna menossa. Ja me ollaan nyt 6 vuotta toimittu tässä talossa ja tämä on todella hyvin sitten mahdollistanut erilaisen oppimisen. Olemme tosi tyytyväisiä tähän meidän koulurakennukseen. Onko tää yhtään nyt sen näköinen? On. Ja, no sitten pitäisikö meidän tehdä? Haluatteko te käpälät? Mä en halua. Mä haluan tehdä semmoisen... No sä voit leikata vaan sitten tosta niinku, ja jättää ne käpälät vaan pois. Oulussa niin kuin aika lailla Suomessakin niin puhutaan peruskoulussa lähikouluperiaatteesta. Ja se tarkoittaa sitä, että kun uusia alueita rakennetaan niin, ja sinne rakennetaan sitten palvelut, kuten koulut, niin nämä lapset siitä lähialueelta ohjautuu siihen kouluun. Meillä toki jonkun verran on sitten valinnan mahdollisuuksia niin Oulussa kuin muuallakin Suomessa vanhemmilla sitten valita koulu. Mutta pääsääntöisesti koulun ohjautuminen menee tämän lähikouluperiaatteen kautta. Tämä Ritaharju on hyvin nuorekas alue ja ennen kuin koulun ovet avattiin, niin me tehtiin Oulun yliopiston kanssa yhdessä tämmöinen tutkimus, jossa me haluttiin selvittää, että ketä täällä oikein asuu ja miten me voitaisiin niin kuin jo hyvissä ajoin ottaa huomioon meidän opetuksen kehittämisessä. Ja se tutkimuksen perusteella me niin kuin saatiin selville, että täällä on nuoria perheitä, tietoyhteiskuntataidoltaan hyvinkin taitavia perheitä, teknologia löytyy kotua. Tuli semmoinen fiilis kyllä heti siinä, että nyt meillä on hieno haaste siinä, että me oikeasti lähdetään niin kuin kehittämään omaa opetusta ja oppimista, niin tulevaisuus edelle. Joo, eli tänään me jatketaan siten, että sivut lähtee Sirius B-puolelle historiaan, eli siniset ja punaiset, kyllä. Ja kevit lähtee Sirius A-puolelle fykeen, eli keltaiset ja vihreät. Olkaapa hyvä. Eli lähtökohtaisesti tämmöisessä suomalaisessa koulujärjestelmässä tosiaan on laskettu noin 25 oppilasta ja sitten siitä vastaa yksi opettaja tai opetuksesta vastaa yksi opettaja. Ja se, että yksi ihminen vastaa tämmöisen ryhmän tarpeisiin, niin ei välttämättä ole paras ratkaisu. Ja lähdetty niinku miettimään sitä tämän talon rakennusvaiheessa jo, että tehdään tilat sellaiseksi, että se mahdollistaa niinku yhteistyön. Ja se, että se mahdollistaa lasten yhteistyön, niin kuin olette huomannut varmaan näistä työpöydistä ja miten ne on aseteltu tiloista muutenkin, mutta se mahdollistaa myös opettajien yhteistyön. Ja lasten niin kuin edun mukaista on, että siellä ensinnäkin on 2 erilaista aikuista,
Myös opettajien edun mukaista on se, että he pystyvät yhdessä suunnittelemaan, toteuttamaan, myös arvioimaan, pitämään vanhempia yhteyttä. Niin se tuo aina sen oman lisänsä siihen työhön. Nyt tällä hetkellä tuntuu siltä, että jos opettajalta menet kysymään, että palataanko entiseen, niin kukaan näistä, joka on tehnyt yhdessä töitä, ei ole valmis enää lähtemään toisenlaiseen systeemiin. No niin, ysi-alaiset on tehneet teille näistä teidän tekemistä postereista kahotin. Eli mahdollisesti myös teidän tekemästä mock-työstä on nyt kysymyksiä täällä. Ja jos kaikki on päässeet kirjautumaan sisälle, niin aloitetaan. Onko kaikki? Joo. Täällä. Hyvä. Luokissa on ehkä lähtökohtaisesti meidän luokat ovat avoimia tiloja, niin kuin tässä talossa, että ovet on auki myös auloihin, eli aulat on myös oppimisen tiloja. Ja usein tehdään juuri sitä, että oppilaita sitten jaetaan pienempiin ryhmiin ja osa jää tänne varsinaiseen luokkatilaan, osa menee sitten aulatiloihin opiskelemaan. Hei, mitäs me viime kerralla käsiteltiin? Muistetaanko me yhtään? Venäläinen halusi ottaa Suomelta autonomian pois ja sitten ne peruutti sen suunnitelman. No niin, hyvä juttu. Niin. Bobrikovin murha. Hyvä, kyllä. Bobrikovin murha. Miksi Bobrikov murhattu? Meillä koulupäivä alkaa aina 8 ja vähän vanhemmat oppilaat tulee sitten joskus 9-10 kouluun. Meillä on tuntirakenne semmoinen, että ensimmäiset oppitunnit kestää 90 minuuttia ja tällä systeemillä niin me ollaan mahdollistettu se, että välitunnit sitten on jopa 30, jopa 45 minuuttia. Tämä mahdollistaa taas sitten sen, että oppilailla on mahdollisuus harrastaa itselleen mieluisia asioita. Ja tällöin meidän tilat ovat kovassa käytössä. Meillä on upea, hieno piha, missä on urheilukentät, leikkivälineitä. Siellä on mahdollisuus pelata erilaisia juttuja, kiipeillä ja niin edelleen. Lisäksi me tarjotaan oppilaille mahdollisuus sitten käyttää sisätiloja hyväksi, liikuntasalia ja erilaisia ryhmäkokoontumistiloja. Ja nyt kun meillä on yritetty ja rakennettu luottamusta oppilaisiin ja se on rakentunutkin hienosti, niin tämä toiminta kehittyy joka vuosi ja keskinäinen luottamus, oppilaat luottaa meihin ja meidän oppilaisiin, niin näiden tilojen käyttö lisääntyy joka vuosi yhä enemmän ja enemmän. Meillä on iso rakennus tämä ja meillä on 1100 oppilasta tällä hetkellä ja se olisi vaikea kuvitella, että me oltaisiin saman katon alla samassa tiloissa ja siksipä suunnittelussa otettiin tämä huomioon ja talo rakentuu erilaisista soluista, 5 solusta, jossa on keskimäärin noin 250 oppilasta ja henkilökuntaa siellä on keskimäärin noin 15 aina töissä. Siellä solussa opiskelee sitten eri-ikäisiä oppilaita ja tässä on ajatuksena se, että nämä eri-ikäiset oppilaat oppivat toisiltaan. Nuoremmat oppivat vanhemmilta oppilailta ja toisaalta vanhemmat oppilaat tuntevat ihan hyviä fiiliksiä siitä, että saavat auttaa näitä nuorempia oppilaita siellä solussa. Se, että millä tavalla me millä tavalla me jaotellaan tai tehdään ryhmiä siellä soluissa, niin siinä on hyvinkin monenlaisia tapoja sitten henkilökunnalle. Yksi ehkä tapa on tämmöinen, että me kutsutaan väriryhmiksi ja siinä on ajatuksena se, että opettajat tutustuvat erittäin hyvin ensin oppilaisiin yhdessä vanhempien kanssa. Vähän selvitetään oppilaan temperamenttia, tapaa opiskella, missä tykkää opiskella ja niin edelleen. Ja tämä on mahdollistanut sen, että me siinä oppimisessa sitten otetaan huomioon tosiaan erilaiset oppimistyylit ja sitten se, että oppilaat ovat erilaisia. Oja, Mitä? ootteko te kännykällä tehnyt ihan itse kahotteja? Niklas just meillä tekee kahotteja ja mä kirjoitan paperille ylös. Okei, juu, pass. No solu on semmoinen alue täällä koulussa, jotka on merkitty eri väreillä. Sitten niissä soluissa on tiettyjä luokkia. Että esim. Yläluokkalaiset on mustassa aukossa,
Ja Supernovassa taas on sitten 2-, 3-luokkalaisia sekä englannin luokka. No, Mustassa aukossa on 7-9 luokkaan asti niin kuin opiskelemassa ihmisiä. Siellä on historian luokasta, äikän luokka, no se on aulassa, mutta se on periaatteessa siihen vielä kuuluu. Siellä on kemian luokka, matematiikan luokka, biologian luokka, kielien luokat on myös siellä, paitsi englannin. Ja se 3. solu, jota mä käytän, on taide- ja taitoaineiden solu. Siellä on tekstiilin, teknisen sekä sitten kuviksi ja kotitalouden luokat. No, musta ne on ihan mukavat, että tietyt niin kuin luokka-asteet on eri soluissa, ettei tule mitään semmoisia sekoituksia, että on 2-luokkalaisten ja yläluokkalaisten kanssa samassa niin kuin paikassa. Ykkä hakee semmosen. Sinä mittaat 25 senttimetriä, väät siihen viivan. Tästä 25 senttimetriä viiva. Elikkä sahaatte nämä keskeltä pois. Selvä. Eli nyt sitten joissakin ryhmissähän on käytetty tällaista niin kuin ajattelua siitä, että miten lapsi toimii ryhmässä, miten hän oppii parhaiten, minkälainen ympäristö on hänelle niin kuin paras mahdollinen. Ja opettajat on sitten ottaneet käyttöön tämmöisen värikoodiston, että lapset, jotka tarvitsevat ehdottomasti hiljaisen ympäristön, voivat opiskella sellaisessa. Ja lapset, jotka tarvitsevat tiheään vaihtuvia tehtäviä, niin ovat sitten omana ryhmänään ja näin poispäin. Ja se on käytännön kautta koettu aika hyväksi, varsinkin niin kuin näillä pienillä 1-2. Mutta se ei missään nimessä ole ainoa tapa ryhmitellä lapsia. Yksi tapa, joka on aina varsinkin siinä alkuvaiheessa hyvä, mutta mä uskoisin, että tämmöisen niin kuin väriryhmittelyn avulla lapsi oppii kenties itsestään uusia asioita aluksi. Mutta sekinhän on tarkoitus, että heitä sekoitetaan sitten ja he saavat kokemusta monenlaista, koska yhteiskuntahan on sellainen, että me kaikki ollaan samassa yhteiskunnassa elämme ja samoissa tiloissa kuljemme. No niin, viikko lähtee käyntiin taas. Vähän viime viikosta, niin mokkiviikko Marika, niin antaisitko vähän palautetta projektiviikosta? Meillä oli oikein hyvä viikko. Sillä lailla, että väki on tottunut jo työskentelemään tämä OK-systeemin mukaisesti ja koneet ja laitteet riitti ja oikein sillä hyvää mieli jäi siitä ja varmaan semmoinen, että pystytään niin kuin näitä samoilla sapluunoilla vetämään. Niin tämä solumalli on siinä hyvä, että kun se ikään kuin se kyläkoulu tekee sitä asiaa ja se tiimi kokoontuu kerran viikossa ja niistä tulee hyvä tiimi kaikista tiimijäsenistä, niin se yhdessä tekemisen niin kuin tunne on vahvempi. Ja nyt kun meillä on näitä 5 tiimejä ja soluja ja kaikissa tehdään samoja asioita, niin kun me kerrotaan kokemuksia toisillemme ja kokoonnutaan yhteen, niin kuin eilen esimerkiksi se OPE-proffa, niin se taas kannustaa sitten niin kuin tekemään ja kokemaan ja sillä tavalla jakamaan osaamista. Että tässä mallissa on niin kuin hirveän paljon hyvää. Siitä hyötyy sekä lapsi että siitä hyötyy myös aikuiset. Ja loppupeleissä mä uskon, että myös kodit on niin kuin sitä mieltä, että vaikka meillä on 5 eri solua, niin niissä kuitenkin tehdään samoja asioita. Ei synny kilpailua, että mihin soluun lapsi pääsee tai kenen opettajan ryhmään, vaan että me mennään niin kuin yhtenä isona rintamana kaikki. Ja se on mun mielestä yksi sellainen, että sitten kun sitä tehdään isolla porukalla, niin aina syntyy parempia ideoita, aina syntyy uutta. Et se on yllättävää, miten se kasvaa tavallaan se tekemisen kerä siinä koko ajan. Ja toki siinä täytyy sitten olla tarkkana ja huolellinen, ettei nyt niinku liian suuri vauhtipyörä pyöri, että missä määrin ja miten pystytään tekemään. Mutta että ohjatusti ja sillä sopivasti, niin musta tuntuu, että tässä on niinku voimaa. Vai pistätkö sä rikkaat köyhät yhteistä? Joo, kyllä ne on silleen rikkaat, sitten köyhät sitten väliin yhteistä. Okei, eli teetään se kaikista. Okei. Normaali koulupäivähän on semmoinen, että no tietenkin tullaan kouluun ja sitten mahdollisesti jonkinnäköinen aamuavaus ja sitten aletaan tehdä niitä kouluhommia ja
käydä jossain välissä syömässä ja välitunnilla ja sitten oikeastaan päästään koulusta. Ja no se on silleen, että meillä on vähän niin kuin 2 luokkaa yhdistetty, mutta yleensä oppitunnit on kuitenkin silleen, että on vaan niin kuin 25 oppilasta eli puolet siitä luokasta. Että ollaan joko oman luokan kanssa tai sitten niitä on saatettu sekoittaa niin kuin esim. Väriryhmillä. Että, on niin kuin, että meidän luokan nimi on Sirius, niin Sirius A:lta ja B:ltä niin on sitten oppilaita yhdistetty, että niin kuin, meillä on yleensä silleen, että 2 luokan kesken sovitaan jutut vaikka, että toiset menee matikkaan ja toiset voi historiaan. Sitten ne ovet yleensä laitetaan kiinni ja oppilaat siirtyy niihin sille tunnille, mikä niillä on. Ja yleensä sitten, jos vaikka siput, eli siniset ja punaiset, oli vaikka äsken historiassa, niin sitten ne menee matikkaan, että ne on yleensä tämmöiset vaihdokset. Otetaan, että Ekka tänne istuu A-luokkalaiset ja näette sitten ne uudet paikkanne, että mitä on vapaina, niin istutte tyhjille paikoille. Nyt Ekka istuu Sirius A-luokkalaiset ja sitten vapaille paikoille Sirius B-luokkalaiset. No, meillä on niinku 2 opettajaa, niin musta se on sille ihan kiva, että kun ne opettaa vähän niinku eri aineita, ja nehän tietenkin osaa opettaa jotain ainetta paremmin kuin toista, niin musta se on aika kiva, että se tuo vähän niinku vaihtelevuutta siihen. Että meillä se oma opettaja opettaa tavallaan ne kaikki lukuaineet. Meillä ei ole silleen, niin musta se on ihan kiva, että meillä on 2 opettajaa. Katoppa sivua 71. Joo. Mutta mitä ne tekee? Jos olette joskus ollut leirillä, niin tiedät, siellä tehdään vähän kaiken näköistä. Mitäs tuolla Hannahin? No, eiks niinku... Oli. Ne uittelee. Kyllä. Swimming. Playing on a raft. Mikä olisi tämmönen? Olli puhui vähän sitä pelaamisesta, mutta mikä olisi playing on a raft? Kaisla? No, raft on niinku lautta. Kyllä, eli in our school, teachers have a lot of freedom to do things that they would like to do. I mean, we have the national curriculum that we have to follow, and we also have a school curriculum that we have to follow. We have values and a motto that guides us, give us guidelines that what our teaching and methodology is about. But basically, if I think of the daily work and teaching and my routines, I have very much freedom in that what I want to do with my class. The new national curriculum is going to bring about a lot of changes in the current school system. The basic idea is that technology needs to be more present in everyday teaching, and because it's a part of the students' life already in such a big way. They have smartphones, laptops, computers and so on. So this is more that the school should be about too. And also that the role of the teacher is going to change, that not necessarily it's the teacher in front of the classroom doing the talking. It's more like that we want students to get more active and take part in the teaching or in the lessons. So it's not up to me to say, okay, you need to do this and you need to do this. It's more like they have to see that for themselves. What do I want to learn? How do I want to learn? Where would I want to learn? Which is the way I learn the best? So they kind of think of these things. Yksi juttu. Voitaisiin vähän jakaa porukka, osa voisi mennä solun puolelle. Ottakaa kirjat mukaan. Eli nuo tehtävät. Kappaleen käännös, lukeminen englanniksi ja pari tehtävää. Me ei kyllä varmasti päästä. You want to go? Ja loput voi jäädä tänne. Ohjeet on taululla. In my teaching, I've already used many of the things that the national curriculum is going to bring about. The teacher is not always the one doing the talking, but also that they do a lot of work in pairs or in groups. So checking the homework, doing the exercises. When we learn new things in grammar, for instance, I like to do this station working, that I have one station there, one station there, one station there, and then
students go in circle. So in one station they, for instance, learn about verbs in English. The other station could be about pronouns, and third station could be about nouns. And we do this kind of station working, and they have to solve problems together and do group work. So that's in my lessons a lot. No, luottamuksen kehä oikeastaan on semmoinen hirveän hyvä apuväline tämmöisessä rakennuksessa, jossa oppimisen tiloina voidaan käyttää ihan oikeastaan mitä vaan tiloja. Ja se on syntynyt siihen tarpeeseen, että opettaja tietää ja pystyy olemaan varma siitä, että oppilas, joka lähtee opiskelemaan esimerkiksi luokkatilasta pois, voi joskus mennä jopa vähän kauemmaksi kirjastoon opiskelemaan. Tavallaan se oppilas on ansainnut sen luottamuksen niin, että se homma sujuu siellä. Et on sellainen opiskelija, joka pystyy itsenäisesti tekemään tehtäviä, hakemaan tietoa, edistymään opinnoissaan. Mitä lähemmäksi sitten opettajaa tullaan, niin sitä suurempi on tavallaan se kontaktiopetuksen ja ohjauksen tarve sitten. Ja tämä kun on otettu käyttöön, niin se käytön tuoma varmuus on taas niin kuin vahvistanut sitä, että tämä on hyvä systeemi. Mulla on kirkkuus. Mä en pistä sitä esiin. Mä makaan tänne elimen. Mistä te teette sitä? Meseta. Eli tässä luottamuksen kehässä, kun oppilas on osoittanut, että pystyy liikkumaan siellä ulomalla kehällä ja valitsemaan jo paikan, missä opiskelee, niin se aina ei välttämättä tarkoita tietenkään sitä, että hänen on lähdettävä pois luokasta tai että hänen on valittava se jostakin kauempaa se opiskelupaikka, vaan se lisää ehkä sitä valinnan mahdollisuutta, että voin jäädä tänne opiskelemaan, mutta voin myös lähteä muualle. Ja sehän on hyvä tieto hänelle itselleenkin ja tuo varmuutta siihen omaan opiskeluun, että voi valita. No niin, me on päästy nyt siihen vaiheeseen sitten, että me tehdään näitä Karjalan piirakoita. Ja niin kuin alkutunnista oli puhetta, niin ne kuuluu siis siihen itäsuomalaiseen ruokaperinteeseen. Ja nyt on kuoret meillä täällä valmiina ja sitten ruvetaan katsoa ihan konkreettisesti sitä, että miten tämä Karjalan piirakoiden leipominen oikeasti hoituu. Ja tässä ollaan pyöritelty nämä pallot ja mä tuun näyttämään ihan, koska tässä on nyt monta työvaihetta, jota täytyy opiskella. Eli mä oon 7. luokalla. Mä opiskelen äidinkieltä, matematiikkaa ja muita semmoisia niinku perusaineita. Mutta sitten mä myös opiskelen kotitaloutta, englantia ja mä oon aloittanut valinnaisen Saksan 5. luokalla. Eli mä oon tehnyt 8. luokan valinnaisaineisiin valinnat ja mä oon saanut jo tietää, että mä pääsin syventävään englantia ja syventävään tekniseen työhön. Jeppe, kuvataanko me se missä kohtaa? Tuossa ulkon ovilla vai tässä? Vaikka tässä. Okei. Hei, vai mennäänkö tuohon ja kuvataan se tuonne ulospäin? Joo, että joku menee ulos. Joo. Hyvä idea. Haetko nää kengät? Mä voin hakea. In mocks, first when we plan them with teachers or adults, we try to find the common themes from curriculum. It might be something like Finnish nature or nutrition or healthy lifestyle. Of course, what we want to get out of the whole thing, we have to make the aims for that project or for that theme. Sometimes it can be more or less like a practical, sometimes it's theoretical, but the themes are always processed so that the student can choose how they are learning, what kind of things they are learning. So that there's always room for students' own mind and decisions. Teacher gives the box and then you can play within the box. Eikö sä sanoa, että ei ainakaan ilmaiseksi? Eli tehdään se vielä se ruokailu. Ruokailu?
Vai ei tässä oli se? Ruokaa ei saa koulussa ilmaiseksi, mutta välipaloja saa ottaa ja lyhden Joo, paperit. Eli viime viikolla, kun me aloitettiin sitä projektia tekemään, niin kun opettaja kertoi, että me tehdään eri maiden opetusjärjestelmistä, me heti valittiin Itävalta, koska mun kaveri on menossa sinne pariksi vuodeksi asumaan. Niin me haluttiin tehdä siitä niin kuin senkin takia. Sitten kun me tiedettiin, mistä me tehtiin, me lähdettiin hakemaan koneet ja alettiin etsimään tietoa sinne OneNoteen. Ensimmäinen päivä oli oikeastaan sitä tiedonhakua ja vähän niin kuin harjoittelua sitä OneNotea kohti, että miten me saadaan sitä tehtyä hyvä. Toisena päivänä me viimeisteltiin se OneNote, etittiin lisää tietoa muutamiin kohtiin, joissa näytti puuttuvan ja valmisteltiin meidän käsikirjoitus sitä kuvausta varten niin hyväksi kuin mahdollista. Sitten kolmantena päivänä, kun me alettiin kuvaamaan, me päätettiin tietenkin kuvauspaikat ja muut tämmöiset. Sitten me myös samana päivänä editoitiin sitä meidän työtä, joka onnistui ihan hyvin meidän omasta mielestä. Ja viimeisenä päivänä sitten katsottiin ne työt ja syötiin siinä samalla herkkuja ja saatiin vielä sitten arvostelut siitä työstä. N-Y-T. Kouluvuosi alkaa syyskuun alussa ja loppuu heinäkuun alussa. Vanhemmat päättävät, menevätkö lapset yleiseen vai yksityiseen kouluun. No laitteiden käyttäminen täällä yleensäkin, niin kyllä se alkaa tuntumaan vähän arkipäivältä, kun mäkin olen ollut jo 6 vuotta ainakin täällä koulussa ja ihan sieltä kakkosluokasta asti on niitä tietokoneita saanut käyttää. No mä voin tänään kyllä editoida ne. Mä voin tulla teille, koska meillä ei ole niin. Mäkin. Koska jos mä tarvitsen ne kuvat tietenkin. Jos vaan mä saan ne. Koska täällä ei nyt Onko tämä sulla Veeti oman muistikon? No teidän pitää mennä kuvaamaan se uudestaan nyt ne jutut sitten, mitä ei ole. Kaikki. Mihin ne meni? Kaikki. Itävalta on maa Keski-Euroopassa, Sveitsin, Saksan ja Italian vieressä. Itävalta sijaitsee Alppien itäosissa ja se on kooltaan aika pieni. Itävalta on itse asiassa monta kertaa Suomea pienempi. Nós sabemos que o processo de documentação, né, os registros, são fundamentais para a aprendizagem, para permitir reflexões, né? E quando você chega num resultado final que tem uma excelência, o aluno percebe que ele chegou naquela, né? Ele tem orgulho, ele mostra aquele produto final. Mas se você tem esse processo registrado, você consegue, por exemplo, que outro que não chegou no resultado tão bom, que ele olhe para o dele, compare com o outro, o que ele fez diferente, foi mais perseverante, né? Ele tinha mais habilidades ou dominou, ele se esforçou para dominar esta ou aquela técnica, né? Então isso permite trazer para a aprendizagem, tanto a aprendizagem você olhando para você mesmo, como olhando para os projetos, para os produtos das outras pessoas, né? Como é que a gente pega essas ideias de Reggio Emilia, de trabalhar a partir dos registros, dos alunos pensando sobre o processo da produção, como é que a gente leva isso para dentro da escola, para os outros níveis, não só os pequenos, mas os grandes? E a gente vê isso acontecendo quando a gente vai olhar essas escolas inovadoras. Eles sabem que para fazer funcionar, que a aprendizagem de fato aconteça, eu tenho que ter o registro para pensar nos processos, quem que está aprendendo, quanto está aprendendo, né? Então, a tecnologia associada à produção, por exemplo, em projetos, é fantástica. Okei, sulla on Jori siellä. Kohta, hyvä. Sitten jos sä haluat, niin siihen se sekoitusvaiheessa, jos haluat sitä sekoittaa, niin tuolla on niitä korkkeja. Niin sä voit ottaa sen päälle ja sitten ravistaa. Meillä pidetään täällä koulussa sellaista mock-viikkoa. Nyt se on vissiin 4 kertaa vuodessa, mutta aikaisemmin se on ollut 2 kertaa vuodessa. Ja jokaisella kerralla on oma aihe. Tällä kertaa 9. luokalla se aihe oli niinku ruoansulatus ja ravintoaineet ja kaikki ravintoon liittyvä. Me tehtiin tällä viikolla 3 erilaista työtä. Joka päivä oli uusi työ ja sitten niitä vähän täydennettiin ne muina päivinä. Mä keskityin tällä viikolla lähinnä tuohon gluteenittomaan ruokavalioon ja keliakiaan.
Aikaisemmin niitä aiheita on ollut esimerkiksi maahanmuutto ja rasismi. Ja sitten on ollut myös sellaisia kertoja, että voi ihan itse valita, että mistä tekee. Väärä ruokavalio päihtymisen helpottamiseksi. Rankoreksia, se oli jossain määritelty myöskin sillä tavalla, että ei syö, jotta ei se juominen lihota. Kaikenlaisia diettejä. Meidän luokalla on ainakin mun mielestä tosi hyvä ryhmähenki ja me ollaan tehty paljon erilaisia projekteja yhdessä just näillä MOK-viikoilla ja muutenkin me ollaan lähdössä ruokkaretkelle, niin me ollaan sitä varten kerätty rahaa ja sitten järjestelty erilaisia tapahtumia ja se on kehittänyt meidän luokkahenkeä tosi paljon. Mäkin olen ollut ennen sellaisessa kouluissa, missä ei ole näin paljon elektronisia laitteita ja käytetään just paljon kirjoja eikä oikeastaan mitään normaalista koulunkäynnistä poikkeavia laitteita. Ja on nyt, kun mä oon vaihtanut koulua, niin on mun opiskelusta tullut silleen monipuolisempaa, kun on erilaisia tiedonlähteitä, mistä hakea sitä tietoa. Ja se ei ole pelkästään se yhdessä kirjassa oleva tieto. Tämä oli ihan hyvä. Mistä se kertoo? Miten olisi helpompi elää luontoystävällisemmin ja syödä ihan... Mä luin tän Pihlan jutun. Mua kiinnostaa myös nämä vitamiinit, koska en tiedä niistä kovin paljon. Mä käytän mitään niistä. Mutta niillä on tosi monia eri vaikutuksia tai yllättäviäkin vaikutuksia. Tässä ei lue. In my opinion, it's easy to connect the language learning with project weeks because first of all, teachers got the idea to have something to do with chemistry and then something to do with biology. And when we talk about it, about the program, we thought that it's the best way to do a writing task at the end of the week. The thing is that you have to first get the research problem, find the information, work with pairs or in smaller groups, and then when you have those thoughts and you have something own to say about the subject, it's good to connect the foreign language learning in that process. We thought about doing a Planet Earth magazine. The name is quite wide because we wanted to give the students opportunity to write an own text, choose nutrition, diseases, some kind of probably environmental problems with food production or something like that. So the point was to give them freedom to choose their own subject. Hei Jasmin, mitenkäs sujuu työskentely? Ihan hyvin. Joo, mitä sitten tekemässä? Mä aion tehdä haastattelun ja siitä koota sellaisen artikkelin siihen lehteen. Mä aion haastatella matikan opettajaa. Ja kun me tehdään ryhmätöitä, niin opettajat tietenkin auttaa, jos me kysytään apua. Ne ei suoraan kerro vastauksia, mutta siis voi auttaa, että mistä kannattaisi etsiä tietoa. Ja muutenkin tällaisena peruskysymyksiä saattaa vastatakin, mutta ei ne silleen ole suoraan mukana siinä ryhmätyössä. Kokeilkaa niillä eri palloilla ja kokeilkaa eri magneeteilla ja tehkää niin vähän testiä nyt siinä pelialustalla, kun saatte sen valmiiksi. Tässä tehdään ekana. Otetaan vaikka ekana näin, koska näin. Hei, pidetään tää tälleen tasapainossa. Et se ei niinku vietä tonne muuhun. Oota. Sivuura. Joo, arvioinnissa niin ehkä siinä mä viittaan lakiin, että ei me poikita muista suomalaisista koulusta siinä, että meillä annetaan lainsäätämät arvioinnit aina 2 vuodessa, niin kuin muuallakin. Mutta tässä toiminnan kehittämisessä niin opettajat on lähteneet kehittämään, voisiko sanoa ehkä tämmöistä online-arviointia, eli millä keinoilla niin kuin voidaan oppilasta siinä toiminnassa sitten arvioida ja antaa palautetta. Ja siellä on syntynyt mukavia kokeiluja, jonka tuloksena on jopa syntynyt arviointiohjelmistoja yhteistyössä sitten eri yritysten kanssa. On ohjelmistosovelluksia, jotka on esimerkiksi mobiililaitteilla hyvinkin helppo toteuttaa. Ja opettaja saa tiedon hyvin nopeastikin
menikö joku vaikka laskutoimitus oppilailla niin kuin ymmärrykseen. Ja tosi paljon on sitten pohdittu tämmöistä niin kuin oppilaan itsearviointia, että ehkä yksi tärkeimmistä arviointitavoista on se, että 2 kertaa vuodessa jokainen vanhempi kutsutaan yhdessä oppilaan kanssa tänne koululle ja opettajat tai opettaja käy vanhempien ja tämän oppilaan kanssa keskustelun. Asetetaan syksyllä yhdessä tavoitteita ja sitten kun seuraava keskustelu tulee, niin katsotaan, että missä me ollaan menossa ja mitä voitaisiin vielä tehdä paremmin. Ja sitten arvioidaan vielä loppulukuvuoden tavoitteet. Olen itse siinä ymmärryksessä, että tämä vanhempien tapaaminen on varmasti yksi tärkeimmistä arviointimenetelmistä. Huomenta. Mites teillä menee? Hyvin. Oliko viime viikko ihan jees? Oli joo. No niin. Saitte aikaiseksi hyvän työn. Joo. Esitelläänkö? Suomessa opetussuunnitelman uudistus läpi koulutuskentän niin tapahtuu noin 10-12 vuoden aikajänteelle. Nyt tämä uudistus, joka alakoulussa pienemmille oppilaille astuu ensi syksynä voimaan, niin, ja sitten myöhemmin heti vanhemmille oppilaille, niin sen tavoitteena on nyt oikeasti muuttaa sitä oppimisen kulttuuria, missä ehkä opettajan rooli muuttuu tämmöisen kontrolloivan opetuksen roolista enämpi ohjaajan rooliin, fasilitaattoriksi. Ja oppilaiden oma aktiivisuus ja oppimisen kulttuuri vahvistuu. Oppilaiden valinnaisuus tulee lisääntymään. Ja ehkä sitten, jos mietitään sitä huomenta, olette menossa syömään. Noniin. Huomenta. Onko hyvä ruoka? Ei oo. Ei näy olevan sun lempiruokaa ainakaan. Okei. Noniin. Selvä. Työskentelytapaa, miten uusi opetussuunnitelma toivoo, että tulisi tapahtumaan, niin perustuu yhteistoiminnalliseen oppimiseen Suomessa. Tietoa haetaan, tietoa käsitellään, tietoa analysoidaan yhdessä, tietoa rakennetaan yhdessä. Tämmöinen päivittäinen yksin istumisen kulttuuri olisi niin kuin nyt ohi Suomessa. Mä uskon, että tämä uusi opetussuunnitelma tulee vaikuttamaan tuleviin koulurakennuksien suunnitteluun ja rakentamiseen, koulujen kalustamiseen, miltä tilat näyttää siellä koulujen sisällä. Ja tämä yhteistoiminnallisuus sitten ohjaa myös niin kuin opettajia, suomalaisia opettajia tekemään yhdessä töitä. Mutta mä oon ihan varma siitä, että tämä uusi opetussuunnitelma ei tule kuitenkaan tinkimään siitä, etteikö oppilailla ole selkeät tavoitteet. Kyllä oppilailla pitää olla selkeät tavoitteet edelleen, niin kuin meillä aikuisillakin pitää olla. No niin, tervetuloa tänne meidän kehityskeskusteluun. Kaisla ja Kaislan äiti. Tervetuloa. Ja jos me vähän aloiteltaisiin nyt kurkkailemaan sun tuntimerkintöjä. Oletteko kattonut kotona näitä? Kurkkailleet? Ollaan. Joo. Niin. Tuleeko niistä heräte aina sähköposti, jos tulee joku merkintä? Mulla ei ole semmoista. Mä käyn pari kertaa viikossa katsomassa ne viimeiset. Joo. No Kaisla, mitä oot mieltä? Kurkkailepa tänne, mitä täällä on. Eli keskustelut vanhempien kanssa, mutta niissä ainakin
minun lapsuuteni poikkeavasti on mukana myös oppilas itse ja se on kyllä tosi hieno juttu. Niitä järjestetään kerran tai 2 vuodessa ja sitten varmaan tarpeen mukaan niitä voi järjestää useamminkin. Ja niissä yleensä käydään läpi niin kuin se, että niitä ihan semmoisia asioita, että miten koulutyö on sujunut yleisesti ottaen. Ja sitten käydään läpi niin kuin tavoitteita, että minkälaisia tavoitteita juuri sille lapselle on. Semmoisia erityisiä tavoitteita, että kaikilla on tietenkin normaalit oppimistavoitteet, mutta sitten semmoisia niin kuin erityistavoitteita. Ja ne voi liittyä sitten vaikka esimerkiksi ryhmätyötaitoihin tai joihinkin muihin tämmöisiin niin kuin, persoonaankin kohdistuviin asioihin ja yhteistyökykyyn ja tämmöisiin asioihin. Kaisla, kerrotko sä kotona, mitä täällä koulussa tehdään? No, piirtä silleen, joo, tänään oli matikkaa. Niin. Sä voisit nyt ottaa, ehkä me voitais kirjatakin sulle 9 tavoitteeksi, että sä kertoisit enemmän koulusta kotona. Että jos olisitteko te kiinnostuneita tietämään enemmän? Kyllä me ehkä vähän oltaisiin enemmän. Niin. Että jos sä niin ottaisit vähän tavoitteeksi, että sä kertoisit enemmän, mitä täällä koulussa tapahtuu. Mitä itse tykkäisit? Joo, tänään oli matikkaa. Eikä sen näkee Vilmasta? Niin. Vilma on kehitetty kodin ja koulun väliseen yhteistyöhön ja sen lisäksi tämmöiseen niin kuin arviointiin. Se sisältää myös sitten näitä eri tai niin kuin tuen asiakirjoja. Eli sinne on sisällytetty siihen Vilma-järjestelmään hyvin paljon tämmöisiä niin kuin oppilaaseen liittyviä asioita. Sen lisäksi, että sillä välitetään viestejä sinne kotiin, miten koulussa on mennyt, saadaan kotoa viestejä, mitä vanhemmat haluaa tuottaa koululle päin, niin sen lisäksi siinä on sitten tosiaan nämä oppiaineisiin liittyvät lukujärjestyksethän sieltä löytyy. Sitten sieltä löytyy tukeen liittyvät asiakirjat. Ja sillä tavalla Vilma on meille tärkeää, että se on salassapidon kannalta hyvä järjestelmä. Esimerkiksi tästä aloitteen tekijästä, eli miksi sä oot valinnut sen? No, tuosta oli itse asiassa aika paljon aikaa, eikö se ollut se mammutti? Oli, joo. No siinä, kun me esimerkiksi oltiin siellä Kierkissä, niin siellä esimerkiksi vaikka, että otetaanpa tuosta kuvaa ja kaikkea tämmöistä. Mun mielestä se sopi silleen mulle aika hyvin. Ja sä olit aktiivinen siellä. Aktiivisesti otit kuvia. Ja sitten siellä taito- ja taideaineessa niin me tehtiin semmoisia vähän niin kuin luolamaalauksia, niin siellä sitten niin kuin ideoisille on siinä mukana siinä toiminnassa. Ideoit vaikka, että mitä siihen maalataan tai tämmöistä. Sitten siinä monesti käydään myöskin sillä tavalla läpi niitä tämmöistä vähän niin kuin itsearviointia se oppilas on tehnyt jo etukäteen. Että opettaja on arvioinut ja sitten oppilas on itse arvioinut niitä omia taitoja, omia vahvuuksia ja omia heikkouksia ja niitä käydään sitten siinä myös läpi. Mullahan on kavereita niinku aika paljon omalta luokalta tästä koulusta, mutta sitten tietenkin harrastusten kautta on paljon muistakin kouluista kavereita ja tälleen. No, mä tykkään tästä koulusta silleen aika paljon, mutta on vaikea vertailla, koska mä en oo ollut niinku muissa kouluissa kuin tässä koulussa. Niin on vaikea vertailla niinku muita tämän alueen kouluja. No, musta se on tosi kiva, että tällä tehdään niin paljon niitä ryhmätöitä, koska siis ihan vaan elämää varten, että oppii niitä sosiaalisia ja ryhmätyötaitoja. I think the key thing is to know your student. So when I have been working with a student for a year or so, I definitely know what she is capable of doing. So that's the thing. I would be so happy to give people more time because sometimes you get to give money, but you can't buy time with money. And we all have like a certain period of time
that we can work during a day. And it would be so lovely to give people an extra 10 hours for things that they would love to do. Because this way of working we have here, it takes time. Hyvää viikkoa kaikille. No, tämä on kokemus opettanut itselle, että niin paljon kuin mahdollista, niin pitäisi omaa työaikaa käyttää siihen, että mä menen tuonne ihmisten lähelle. Ja olen pyrkinyt päivittäin löytämään siihen aikaa, että mä pysähdyn käytävällä oppilaiden luokse, juttelen kuulumiset, mitä he tekevät, mitkä on fiilikset ja niin edelleen. Itsellä on ollut semmoinen onni, että on saanut monessa työpaikassa olla. Tämä on ihmeellinen matka ollut, tämä Rita-Harjun koulun matka. Ja mä oon monesti miettinyt, että mikä tässä niin ihmeellistä on. Niin kun meidän arvot on ilo ja innostuneisuus ja toisten arvostaminen ja yhdessä tekeminen. Niin. Ja sitten kun se näkyy täällä arjessa ja joka päivä kun täällä kävelee ja näkee, niin ei kyllä parempaa työpaikkaa voisi olla. Uma parceria SESI, uma iniciativa da CNI, Confederação Nacional da Indústria.